olette Kääriän Pro-kanavassa tai Kääriän kanavassa. Miten te on kirjoitettu? Tänään me mennään Kääriän keikalle. Tässä on Pikku Esti. Minä, Pronter. Sokakakkan pää. Mini Esti, munamies. Ja tässä piilolla meillä on autokääp. Esti. Häkuräjä. Ja iso normaali Esti. Esti taivaan teisi aiku eiti kato pelissä. Flashbackissa haluaa. Mennään jo meidän keikalle. Tää on meidän keikka. Käri on nyt työllä. Pitää kaksi käset kiinni juomista niinku tsa. Jos Kääri on tuolla, mennään reippaasti hänen keikalle. Mä oon jo tossa. Oon jo tossa. Joo, tänne tehtiin toinen. Tänne meidän kamera, no ei tänne, että kaikki näkyy. Ei. Kaikki valmiina ja mennään. Rankka viikko ja paljon pitkiä päiviä takan. Mielenkiintona pina colada ja rata. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen pukokuori on aika tuhota. Pidän kaksi käsi kiinni juomista niinku. Ei, en mieti huomista kun tarttu tuopista niinku. Ei, haluan olla sekaisin ja valtaa huolista niinku. Ei, ja mä jatkan kunnes en enää pysy tuolissa niinku. Muutama pina colada on jo takana. Silti mulla on vielä naamataulu vakava. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika tuhota. Parketti kutsuu mua kun en oo enää lukossa. Niinku mä oon tulossa. Pidän kaksi käsi kiinni juomista niinku. Ei, en mieti huomista kun tarttu tuopista niinku. Ei, haluan olla sekaisin ja valtaa huolista niinku. Ei, ja mä jatkan kunnes en enää pysy tuolissa niinku. Nyt lähden tanssimaan niinku cha-cha-cha. Enkä pelkääkään tätä maailmaa. Niinku cha-cha-cha, kun mä kaadan päälleni champagnea. Cha-cha-cha, toinen silmä jo karsastaa. Ja puhe samalta, kun tää toinen puoli must vallan saa. Cha-cha-cha, en oo arkena tää mies laisinkaan. En oo, mut tänään on se mies, tänään on se mies. Nyt lähden tanssimaan niinku cha-cha-cha. Enkä pelkääkään tätä maailmaa.